Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa juuri Netflixin tullut Charlize Theronin tähdittämä The Old Guard 2, joka on jatkoa 5 vuoden takaiselle leffalle The Old Guard. Charlize Theron on aina ihan hyvä syy katsoa leffaa, ja koska muistan ihan pitäneeni tästä edellisestä osasta, niin päätin myös tämän katsoa. Mutta koska kyseessä on Netflixin omaa tuotantoa oleva leffa, niin se voi välillä tarkoittaa, että se voi olla vähän hit and miss kamaa. Mutta miten tällä kertaa sitten? Oliko toimiva leffa tai hyvä jatko-osa? Entä miten se näyttelijät suoriutuu? Näihin lähdetään hakemaan vähän vastauksia. Mutta muistutan taas, että jos katsot YouTuben puolelta, niin hei, pistä peukkuun, jos tykkäät tästä. Pistä kanava tilaukseen, muistutuskellosta päälle. Leffahullu-kanavan jäseneksi voi liittyä. Näkee aina ennakkoon videoita ja kaikkea muuta kivaa. Ja sillä myös auttaa kanavaa ja tukee kanavaa. Ja tämän lisäksi laita kommentteja. Aiotko katsoa tämän leffan? Mitä mieltä olet tästä leffasta? Jos olet sen nähnyt, kiinnostaako tämä? Tai mitä mieltä olet tästä arvostelusta? No niin, itse arvostelun pariin. Kun millään ei oikein tunnu olevan mitään väliä. On fiilikseni, kun mä tätä leffaa katoin. Siis tämä leffa vaan tuntuu niin turhalta ja keskinkertaiselta. Ei huonommalta kuin keskinkertainen. Siis ensinnäkin mä olin ihan unohtanut, että mitä ekas osassa tapahtui. No joo, alussa tässä leffassa kyllä selitetään, että mitä tää oli. Tämähän oli tämmöinen joukko kuolemattomia, jotka tekee jotain CIA-erikoistehtäviä tai EMS ja sitten jotain mystistä tapahtui ja Charlize Theronin esittämä Andy menetti tämän kuolemattomuutensa ja yksi kaveri petti porukkaa ja niin poispäin. No, mitään tämmöistä mä en olisi muistanut, jos tässä leffassa ei olisi onneksi kerrattu pikkusen tätä asiaa. No, tässä uudessa leffassa on nyt sitten tämmöinen koko maailman historian ensimmäinen kuolematon, joka vannoo kostoa muille kuolemattomille ja itse koko ihmiskunnalle, koska heitä ja häntä on kohdeltu väärin ja hän on pettynyt koko ihmiskuntaan. Ja sitten leffassa taistellaan. Muka isoja yllätystvistejä on, tietenkin uusia hahmoja, mutta kun mikään ei oikein tunnu hetkauttavan. Siis mä olin jotenkin kyllästynyt tähän leffaan oikeastaan heti alusta asti ja mietin, että haluanko mä edes nähdä tätä loppuun, mutta päätin, että katsotaan nyt kuitenkin. Tää on action-leffa, joten taistelukohtaukset on aina tärkeitä, mutta ne taistelukohtaukset oli jotenkin semmoista tusina kamaa, ne on semmoista hohojaa. Siis kyllä tämä yritti näyttää hienoja miakkapuukkotaisteluja, kaikenlaisia aseita heiluteltiin, mutta kun tämä oli vaan niin että ei jaksanut iskeä yhtään. Taas kerran mä ihmettelin, että miten Charlize Theron, hiton hyvä näyttelijä, tekee tällaista tusina toimintaleffoja. No joo, varmasti rahan takia, mutta niinku, eikö nyt silti voisi saada parempia projekteja, mistä saisi myös rahaa. Theronin roolisuoritus oli melko keskinkertainen. No, hitto niin kuin kaikkien muidenkin. Olin tätä katsoessa semmoinen, että jes hei, Chiwetel Ejiofor ja Uma Thurman myös mukana. Ja molemmat oli aika väsyneitä. Uma oli hauska nähdä, hän oli pahiksena tässä leffassa ja heilutti miakkaa, kun on kilpilyfiilikset. Mutta hänen taistelukohtaukset oli vähän kökön näköisiä ja semmoista vähän B-luokan toimintaleffan tyylistä, suoraan DVDlle tullut jatko-osa tyylistä. Ja kun Uma oli tää vähän niin kuin kaiken takana oleva pahis, niin hän nähtiin yllättävän vähän tässä leffassa. Ja selvästi petaa jatko-osaa, sitä 3. osaa. Tämä vähän jää semmoinen cliffhangerinkin, mutta saa nähdä, tuleeko semmoista, onko tämä niin suosittu. Netflixi helposti jättää tekemät, jos ei ole tarpeeksi katsottu. Juoni oli keskinkertainen tai jopa mitään sanomattoman tylsä.
Ainoastaan se kuolema-aspekti oli ihan jees, mutta sekin lakkaa kiinnostamasta melkein heti, kun sitä toistetaan koko ajan ja sitä ei osata hyödyntää kunnolla. Leffa muistuttaa välillä pikkusen Highlander-leffoi, mutta ei pääse niiden tasolle, ei edes niiden huonoimpien Highlanderin jatko-osien. Tähän perustuu johonkin sarjakuvaa, niin mua kyllä vähän alkoi tekemään semmoinen fiilis, että olisi ihan kiva lukea sitä sarjakuvaa, että millainen niin kuin se alkuperäisteos on, että mistä on saatu näin kökkö leffa aikaiseksi, olisiko sarjakuva sitten vähän toimivampi. Mä odotin semmoista päätön toiminta, pläjäystä ja kun mä tajusin, että mä en mitään oikeastaan ekasta leffasta muista, niin mä olin sellainen, että tässä olla vähän vikatikki. Kun tässä ei oikeastaan mikään tässä leffassa ei vaan vedä puoleensa. Tarina jää raivostuttavasti kesken, mutta samaan aikaan mietin, että onko väliä, kiinnostaako mä enää nähdä se seuraava osa? Haluanko mä tuhlata aikaa näiden jatko-osien parissa? Ehkä en. Toki jos menee taas se 5 vuotta, niin saattaa olla, mä unohdin, että mä en paljon pidä tästä leffasta ja sit mä katon. Ei tarvitse varmaan niinkään pitkä aikaa olla, koska tämä on aika unohdettava leffa. Mitä muuta mä haluan mainita? Kaikki tuntuu olevan väsynyttä menoa, ei kiinnostavaa. Sen lisäksi tämä on oikeastaan kaamea sekasotku tämä leffa, kun tässä on niinku koko ajan, tässä on niinku tämä koko kuolematon mytologia, ja sä et oikein kunnolla niinku tajus, tästä ei lähdetä avaamaan ihan kunnolla, sinne vaan heitetään pikkusen asioita lisää ja annetaan pieniä tiedonmurusia, mutta kun ne on kaikki ihan kun olisi kirjoittanut joku ryhmä ekaluokkalaisia. Ja sitten kun muistin, että eka osa olisi ollut ihan hyvä ja siinä olisi ollut ihan luovaan olosta toimintakohtauksia, niin niitä tässä ei ollut. Leffas myös selkeästi on vähemmän toimintaa ja enemmän semmoista tarinan kuljetusta, mikä on nyt tässä tosi huonoa tarinan kuljetusta ja huono tarina. Jos jotain hyvää pitää sanoa, niin hitto tässä oli ihan toimiva Dolby Atmos ääniraita, joka potki ihan kivasti. Muuta hyvää mä en varmaan nyt oikein keksi tässä. Kyllä mä vähän mietin, että miksi mä katson tällaisia suoratoistojen omitusina leffoja, kun olisi parempaakin katsottavaa, mutta tämä nyt on vähän semmoinen, että jos haluat katsoa jotain, mihin et jaksa keskittyä mihinkään, mutta vaan haluat katsoa jotain, niin tämä on ehkä hyvä siihen, ei tarvitse hirveästi ajatella. Tämä on semmoista huttua, helppoa katsottavaa. Ehkä mä myös sen takia tämän katoin. Eli joo, on tälläkin varmaan paikkansa, mutta on tämmöisiä vastaavia leffoja silti vaikka kuinka paljon. Ja varmaan olisi ehkä parempiakin leffoja. Arvosanaksi mä annan ihan maksen 5/10. En mä lähtisi tätä suosittele kellekään. Kannattaa aikaa tämän kanssa tuhlata. 5/10 ihan se, että siellä oli muutamia OK-kohtauksia, semmoista ihan OK menoja meininkin. Huonompikin leffoja on, niin siksi ehkä säälistä se 5. En suosittele. Laita kuitenkin kommenttia, hei. Jos sä oot nähnyt tämän leffan, tai kiinnostaa, kun sua katsoa tämä leffa, niin laita kommentteja. Ja jos oot nähnyt, niin kerro, mitä mieltä olit. Tykkäsitkö sä tästä? Tai onko sä nähnyt eka osa? Mitä mieltä sä oot siitä? Tai mitä mieltä oot Charlize Theronin leffoista? Mikä on hänen paras leffa? Entä hänen paras tämmönen action-toiminta-leffa? Pistä kommentti. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi ottaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon tällä leffahuoneessa kaiken näköistä
mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila- tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuusi tai 2,99 € kuusi, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffoja ja sarja-aiheesta. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.